Eli toinen meidän osio ollaan vähän jäljessä, mutta katsotaan, kyllä me ehditään. Eli mikä sen pitkäaikaisten palvelujen merkitys on nyt sille toiselle osapuolelle? Tämä tulee aika vahvasti tuolta mun tutkimuksesta. Eli mä tutkin asioita 60-luvulta tähän päivään. Eli siellä oli sitten sellaisia asiakkaita hyvin paljon, jotka oli käynyt koulut todellakin kymmeniä vuosia sitten, ja he on nyt aikuisia, ja he pystyivät katsomaan taaksepäin, että millä on ollut merkitystä toisaalta, mitä olisivat toivoneet, mihin kaikki on johtaneet hyvässä ja pahassa, niin kuin hyvin monenlaisia tilanteita, ja monessa perheessä vielä he näkivät ikään kuin, että millä palveluilla oli merkitystä itsensä kannalta, ja nyt jos heillä on seuraava sukupolvi omia lapsia, joilla on samantyyppisiä oireita, esimerkiksi juuri näitä nepsyoireita, niin mitä he haluaisivat, mitä tukea he kaipaisivat, jotta heidän lapset eivät ehkä käy yhtä kivistä tietä kuin he itse ovat aikaisemmin käynyt, ja siinä totta kai pitää huomioida sellainen asia, että meidän yhteiskunta on muuttunut ja meidän palvelujärjestelmät on muuttunut ja lainsäädäntö on muuttunut ja esimerkiksi kouluhan oli hyvin erityyppistä silloin, eli ymmärrys on kasvanut monella lailla näistä asioista. Mutta tämä todettiinkin tuossa aikaisemmin, että asiakkaat on hyvin eriarvoisessa asemassa silloin, kun heillä on näitä nepsypuolen pulmia tai sitten ihan fyysisiä toimintarajoitteita näissä eri meidän palvelujärjestelmässä. Ja tämä ei ole pelkästään mun tutkimuksesta, vaan monesta jo aikaisemmista. Eli palvelujärjestelmissä on todettu, että sillä paremmin saa palveluja, jos on fyysinen vamma tai sairaus. Ja esimerkiksi kehitysvammalakihan meillä on aika hyvä ja avaa aika monenlaisia palveluja sinne. Et jos olet kehitysvammadiagnoosilla, niin silloin se palvelu ikään kuin tulee helpommin kuin näissä monissa aivoperäisissä asioissa. Ja silloin on olennaista, että ymmärretään se tuen tarve, myös se oirehdinta ja nimenomaan sen merkitys siihen omaan arkeen ja omaan toimintakykyyn. Ja järjestelmällisesti kartoitettaisiin sen asiakkaan toimintakykyä, että esimerkiksi tällä ICF-toimintakyvyn luokituksilla, joka on nyt tulossa lääketieteellisen luokituksen kylkeen, eli uusi ICD-18, kun julkistetaan, en tiedä tuleeko se loppuvuodesta vai ensi vuoden puolella, niin ICF-toimintakyvyn luokitus tulee siihen rinnalle jollain tavoin. Eli nyt havaitaan, että samallakin sairaudella tai diagnoosilla meillä on hyvin eri tapaisia asiakkaita, sairaus voi olla eri vaiheessa, se voi olla lievää tai se voi olla todella niin kuin elämää määrittävää. Ja silti vaikka heillä on sama diagnoosi, niin se palvelujen tarve voi olla hyvin erilainen. Ja sen takia siihen diagnostisen luokittelun rinnalle on hyvä saada se toimintakyvyn luokittelu. No, mitä monenlaisten tilanteiden ja perheiden vaatii tältä palvelujärjestelmiltä? No ensinnäkin se vaatii sen, että pitäisi olla aika laaja valikoima näitä palveluja ja kaikille perheille tai asiakkaille ei sovi samat palvelut, vaan se vaatii sitä räätälöintiä. Ja se vaatii aikaa ja se vaatii asiakastuntemusta ja se vaatii laajaa sitä tilanteen kartoittamista. Ja sitten toisekseen se vaatii ymmärrystä, eli mitä palveluja tarvitaan mihinkin tuen tarpeisiin. On turhaa tukea sillä lailla ikään kuin väärällä palvelulla, mistä ei ole mitään hyötyä sille asiakkaalle, ja toisekseen se on aika kallista resurssoida sellaista palvelua, mikä ei ole mikä ei edesauta sitä tilannetta. Ja sitten se vaatii viranomaisten yhteistyötä eri hallintokuntien välillä. Ja tästähän on puhuttu tosi kauan, että kaikki katsoo sitä eri hallintokunnissa vaan omasta vinkkelistään. Ja jotenkin, että vaikka meillä on näitä monia ammatillisia työryhmiä ja palavereja erilaisia, niin silti se on jotenkin siiloutunutta se asiakkaan tilanteen katsominen. Et meillä on jo lainsäädännössä niin isoja eroavaisuuksia, että koetaan, että eri alojen, eri hallintokuntien ammattilaiset ei keskustele samaa kieltä. Esimerkiksi itse olen koulupuolelta. Ja meillä puhutaan oppilaista ja opiskelijoista ja sitten se sama henkilö on potilas terveydenhuollossa ja se on asiakas sitten esimerkiksi sosiaalipuolella ja sitten nämä termit ikään kuin sekoittuvat.
muuttuu ja asiakasta niin kuin katsotaan eri hoidollisilta näkökulmilta ja pedagogiselta näkökulmalta ja monelta muulta. Ja tuntuu, että se eri ammattilaisten kieli on hyvin erilaista. Eli se vaatii aika paljon kyllä siltä yhteistyöltä. Eli pitää kuunnella, mitä palvelua se asiakas tai perhe tarvitsee ja ikään kuin mitä kannattaa lähteä räätälöimään siihen tilanteeseen. No sitten toinen näkökulma palveluihin, eli miten se asiakas löytää ne tarvittavat palvelut. Ja tiedetään, että meidän asiakastapaukset on hyvin erilaisia, toiset on hyvinkin itseohjautuvia, ottaa selvää, kaikki googlaa lainsäädännöt ja palvelut ja tietää, mitä haetaan mistäkin ja on ikään kuin tekee itse paljon, mutta sitten toiset asiakkaat ovat hyvin tietämättömiä ja vaativat hyvin vahvaa sellaista palveluohjausta ja olettavat, että ammattilaiset kertovat alusta pitäen kaikki, mitä lomakkeita, tulostavat heille ne lomakkeet, millä ne haetaan, yhdessä täytetään ne ja näin edelleen. Eli semmoinen myös tuen tarve siinä palveluihin ohjaamisessa on hyvin tärkeää. Ja viranomaisillahan on kaikilla lakisääteinen velvollisuus kertoa näistä palveluista ja auttaa täyttää näitä monista lomakkeista. Ja paljon kuulee juuri sitä, että se kyseinen viranomainen viranhaltija tuntee vain sen oman alan lainsäädännön ja ei sitten osaa niin kuin rinnastaa, että mitä tämä tarkoittaa siellä toisella puolella. Että esimerkiksi tässä 12-vuotiaan tytön tapauksessa, kun hän oli siellä perheneuvolassa, sosiaalityöntekijä kertoi sille tytölle, että kun tyttö kysyi, että miksen voisi saada koulussa mitään tukea, niin sosiaalityöntekijä kertoi, että eihän siitä mitään tulisi, jos koulussa kaikkia tuettaisiin, että sehän olisi ihan väärin. Niin antaa ikään kuin väärää tietoa sinne koulupuolelle. Opettaja ei ollut missään tavoilla mukana siinä perheneuvolatoiminnassa. Eli tähän ei todellakaan mene niin, vaan meidän perusopetuslaki sanoi, että tuetaan kaikkia, ketkä tarvitsevat tukea, ei tarvita diagnooseja eikä laajaa tutkimuksia. Että ikään kuin meidän pitäisi bongata myös niin kuin ne naapurihallintokuntien lainsäädäntöjä, mitä tämä tarkoittaa käytännössä ja miten se homma etenee sillä puolella, että se olisi aika tärkeää. Tuossa viime viikolla yliopistolla minulla on yksi sellainen kurssi, missä puhuttiin monialaisesta yhteistyöstä. Ja mä kysyin sitten opiskelijoilta, että kun heistä tulee opettajia, että kenen kanssa heidän täytyy tehdä yhteistyötä, että mikä on tämä velvoite, kun he menee kouluun töihin. Niin moni ei tiennyt, epäili, että riittää, että muiden opettajien ja koulun rehtorin kanssa. Joku heitti sieltä, että teen vaan kuraattorin kanssa yhteistyötä. Kyselin, että etkö todellakaan meinaa tehdä muiden kanssa kuin kuraattorin. Mutta sitten jotkut oli tosi valveutuneita ja luetteli sieltä niin kuin 10 eri. Ja tuli myös sosiaalipuolen, terveyspuolen, nuorisopuolen toimijoita hyvin vahvasti sieltä esille. Eli he vaan totesivat sitten, kun oltiin käyty näitä eri lainsäädäntöjä, kouluun liittyviä asioita läpi, että heidän oikeasti pitää tehdä sitä yhteistyötä. Ja todella moneen suuntaan ja erilaisissa tapauksissa. Joo, sano vaan. Joo, varhaiskasvatus on yksi hyvin tärkeä. Niinpä, joo. Joo, jos se kasvatuksen ja koulutuksen raja, sekin on aika mielenkiintoinen ja hyvin niin kuin tärkeä, että miten me tuodaan se kaikki tieto, mitä me tiedetään lapsesta jo siellä varhaiskasvatuksen puolesta, niin miten me hyödynnetään se siellä koulupuolella, se on tärkeää. Tarvitaan siis laaja valikoima erilaisia palveluita, kun kaikki ei vaan sovi samaan muottiin ikään kuin. Ja sitten tämä asia, että kun asiakas etsii näitä palveluita ja ihmettelee, että mihin minulla on oikeus tai mitä minä voin tarvita, monelle tuntuu aika hankalalta tässä byrokratiaviidakossa, miten mitäkin haetaan tai olenko oikeutettu johonkin, niin ammattilaiselle sellainen vinkki, että selvitä se asia itse. Ja kerro sitten sille perheelle tai asiakkaalle, että miten sä saat tämän palvelun, tai onko sulle niin kuin oikeutta edes hakea tätä, kuuluuko tämä jotenkin sulle. Koska ne monet asiakkaat, niin ne kokee, että ne on hyvin hukassa, kun ne itse soittelee yhdelle ja toiselle ja kolmannelle ja neljännelle, aina vaan niin kuin ohjataan eteenpäin luukulta toiselle, mutta he ei pääse eteenpäin siihen asiakkaasta. Ehkä meidän ammattilaisten on kuitenkin helpompi löytää ne kontaktit siitä naapurihallintokunnastakin, ja voidaan ottaa selvää ja sitten kertoa, että miten tämä asia nyt meidän kunnassa tai tässä organisaatiossa menee. Eli niin kuin monenlaisia tarpeita on myös, että me löydetään ne tarvittavat palvelut. No, sitten pientä pohdintaa, että mikä ammattilaisena on sun oma toimintatapa
kun asiakas kysyy sellaista palvelua, joka ei kuulu sun toiminta-alaan tai se ei ole sun osaamista tai päätäntävallan alla, niin miten sä toimit, että se asiakas saisi tiedon siitä toisesta palvelusta? Pohtikaapas hetki tätä. Onko päällä? Kuuluuko nyt? Joo. Eli heittäkääpä muutamia niitä toimintatapoja, miten te toimitte ammattilaisena silloin, kun tarvitaan sellaista palvelua tai tukitoimea, mistä itse ette niin tiedä, että se ei kuulu teidän toimenkuvan alle. Otetaan selvää. Otetaan selvää. Hyvä. Muita ajatuksia? Juuri näin. Kyllä. Toisethan, niin kuin sanoin, niin on hyvin itseohjautuvia ja niin kuin kokevat, että heille on tärkeää myös selvittää niitä. Pääasia nyt, että ollaan niin kuin yhtä mieltä siitä, että kuka tätä asiaa selvittää. Kyllä. Joo. Joo. Kyllä. Muita ajatuksia? Mhm. Joo. Senkin loukkaavana, että edes tarjoaa semmoista mahdollisuutta. Joo. Jos tuntee asiakasta paremmin, niin voi olla kysymättä edes sitä. Joo. Tämä ei ole niin kuin silleen, tähän ei ole varmaan mitään yhtä oikeaa vastaan. Joo. Kyllä. Se riippuu asiakkaasta. Juuri. Hyvä, että sanoit noin, koska se on juuri näin. Eli niin kuin, vaikka olisi tottunut tekemään tietyllä tavalla, niin on hyvähän miettiä, että mitkä ne vaihtoehdot on ja antaa vaikka asiakkaallekin, että miten sovitaan. Pääasia, että kirjataan se sitten, mitä ollaan sovittu, että kumpi meistä sitä nyt tekeekään, että se asia etenee jollain tavalla. Mä otan sen vaikka kahvin jälkeen sitten. Joo, eli palveluilla pitäisi olla ensinnäkin se tarvelähtöisyys, eli silloin pitää kartoittaa se tuen tai palvelun tarve, jotta me voidaan lähteä edistämään tätä tarvelähtöisyyttä. Ja vasta sen jälkeen suunnitellaan niitä palveluita. Eli mun tutkimuksessa tuli monta kertaa tämä toisinpäin näkyviin. Eli sanottiin suoraan ammattilaisen toimesta, että no tässä on nyt tämä, mikä meillä on, ota tai jätä. Ja sitten jos ei se sopinut siihen asiakkaan tarpeeseen, niin hän koki, että nyt mitään palvelua ei sitten saatukaan, että ikään kuin se sapluuna ei ollut soveltuva, vaikka ammattilaisen mielestä hän oli tarjonnut asiakkaalle palvelua. Eli silloinkin me tulkitaan sitä asiaa hyvin eri tavalla, että niin kuin ammattilaisen mielestä Anno tarjosin palvelua, mutta asiakas ei ottanut sitä vastaan. Asiakkaan mielestä ammattilainen ei tarjonnut minulle mitään sellaista, mistä olisi minulle hyötyä. Ja se on niin kuin iso kysymys, että miten tämä asia nyt taas keskustellaan sitten läpi ja mikä ajatus molemmille osapuolelle tästä jää. Turha palvelu maksaa, totta kai, vie resursseja, eikä auta asiakasta eteenpäin ja ehkä siihen palveluun olisi jollain toisella perheellä taas tarve ja niin kuin he hyötyisivät siitä. Ja sitten toiselle se on ikään kuin turhaa. Ja toisaalta sitten puuttuvat palvelut heikentää monesti sen henkilön tilannetta tai perheen tilannetta, ja siitä tulee todella niitä lisäkustannuksia, ja tarvitaan niinku vielä enemmän tai tiiviimpiä palveluita jatkossa. Eli tässä on niinku hyvin niinku monta puolta tässäkin. Mutta on itse pyydetty tuossa viime viikolla Kelan ja THL:n saralta selvittämään NEET-nuorten palvelujen tarvetta. Eli NEET-nuorethan on tällaisia nuoria, jotka on koulutuksen, työelämän ja monen tämmöisten valmennustoimenpiteiden ulkopuolella, ja me ei oikein tiedetä, että missä he on ja mikä heidän tarpeensa on. Monesti heillä ei myöskään ole mitään hoitokontaktia tai diagnoosia näihin Kelan moniin kuntoutuksen palveluihin. Ja nyt haluttaisiin selvittää sitten, että mikä se tarve on NEET-nuorilla. Ja koen toisaalta, että tämä on tosi hieno tilanne, että mut on siihen pyydetty. Mutta toisaalta koen semmoiseksi vähän niin kuin hyvin laajaksi näkökulmaksi sen, koska NEET-nuorikaan ei ole mikään niin kuin ihan yhdentyyppinen nuori, vaan siellä voi olla monenlaista tuen tarvetta ja tilannetta siellä taustalla, että miten me osataan kartoittaa ja niin kuin muotoilla ne kriteerit sellaiseksi, että oikeasti sieltä ei tule väliinputoajia. Katsotaan, mitä saadaan aikaan, mutta siinäkin hyvin vahva se tarvelähtöisyys. Joo. Mitäs se meinaa pyytää, jos siinä on
No kyllä niitä on. Okay. Joo. No esimerkiksi ohjaamoissahan on osa niissä, että et sieltä kautta. Kyllä, sieltäkin löytyy osa, joo. Mutta tämä on toisaalta myös se haaste, ja minua niin kuin kiinnostaa, että keitä nämä on. Mä haluaisin ikään kuin päästä keskustelemaan, kohtaamaan näitä nuoria. Et se on mun mielestä äärettömän mielenkiintoista, että mitä on tapahtunut sellaista, että he on ikään kuin joutunut jättäytymään, tai onko he jättäytynyt vai onko heidät jätetty ulkopuolelle, mikä se on se tilanne milloinkin. Mutta katsotaan, mitä tässä tulee. Mutta mun mielestä hyvä niin kuin näkökulma Kelalta, että he on niin kuin tunnistanut tällaisen palvelun tarpeen, tällaisen, mikä ei ole terveydenhuoltoon niinkään sidottu, mihinkään diagnoosiin sidottu, ja että he tarvitsevat kuitenkin apua. Ja tällä hetkellä Kela kokee, että heillä ei itsellä ehkä ole kaikkia soveltuvia palveluja, että he haluaisivat kartoittaa ja laajentaa sitä omaa palvelutarjontaa vielä vahvemmin näille nuorille. No, sitten jos lähdetään ihan tuonne sanatasolle, mitä me kaikki ammattilaiset käytetään. Ja sanoillahan on monia merkityksiä jo siinä kohtaamisessa, mutta laajemminkin sitten siinä asiakasprosessissa pitkäaikaisestikin. Mun omassa tutkimuksessa mä laitoin tuohon noin 4 ADHD-viittaavaa termiä. Ja havaitsin myös itse, että tutkimuksen matkalla aloin puhumaan itse eri termeillä. Eli rupesin myös kyseenalaistamaan, miten minä sanotan näitä asioita. Ennen mä sujuvasti sanoin, että ADHD-lapsi, ADHD-nuori, ADHD-aikuinen. Ja mä en kokenut sitä millään lailla leimaavana niitä henkilöä kohtaan. Päinvastoin ymmärrän aika hyvinkin niitä tilanteita ja tiedän heidän monet oireet. Mutta vaan olen sanottanut siis sitä näin. Eli siellä on lääketieteellinen termi, mikä ikään kuin määrittää sitä lasta tai nuorta. Sitten olen sen jälkeen muuttanut sen, että heillä on ominaisuutena tai oireena ADHD, tai myös vahvuutena ADHD. Mun kirjan työnimi oli ADHD vahvuutena, mutta kustantajalta se ei mennyt läpi. Heidän mielestään ADHD ei ole vahvuus. Mun mielestä se on vahvuus osaltaan, jos me kanavoidaan se energia oikein. Mutta totta kai siinä on se lääketieteellinen termi ja oirekuva niin kuin siltä puolelta, että siinä on monta näkökulmaa siinäkin. Mutta eri ihmisten mielestä nämä termit on erilaisia. Toisten mielestä leimaavia, eli jos me määritellään joku lapsi tai nuori tai aikuinen jonkun sairauden mukaan, tai vamman mukaan, tai tuen tarpeen mukaan, mikä se ikinä onkin. Nyt lähdin pohtimaan muuten tämä NEET-nuori. Leimaanko mä taas jotain ikään kuin? Kela käyttää NEET-nuoria, pitääkö mun määritellä jollain lailla eri lailla tämä termi? Eli toiset lapset, nuoret tai perheet kokee myös syyllistäväksi, että ikään kuin se sairaus tai vamma määrittää heitä. Että kun heidän kanssa puhutaan, niin puhutaan tämmöisellä kielellä ja sitten sinne lääkärin tai sosiaalityön tai koulupuolen papereihin tulee tällaisia määritelmiä, missä on selkeästi joku diagnoosi siinä etuliitteenä. Toisia perheitä ja asiakkaita taas, he ajattelevat tämän asian niin, että se lisää ymmärrystä siihen kohtaamistilanteeseen ja siihen asiakasprosessiin. Eli kun tiedetään, että vaikka nepsypuolella on tietyn tyyppisiä oireita, tietyn tyyppisiä tuen tarpeita, niin ikään kuin osa on jo sanotettu, kun siellä paperissa lukee joku tietty termi. No sitten voidaan kysyä, että varmistaako nämä sanat sitten jotenkin tukitoimia, että siellä lukee koulupuolen hoiksissa lukee, että ADHD-lapsi, niin kertooko se jotain sitten kaikille opettajille tai resursseista päättäville rehtorille tai huoltajille. Joillekin varmaan kertoo, joillekin se antaa semmoisen stereotypian jälleen kerran, että mitä tämä lapsi tai nuori tarvitsee. Jotkut perheet kokee, että on ihan yhden tekevää, mitä siellä papereissa lukee, kunhan he saavat sitten niitä asianmukaisia tukea ja apua siihen elämäänsä, että ikään kuin se on ihan sama, mitä dokumentteihin kirjataan. Sitten on hyvä muistaa ammattilaisena, että määrittääkö sinua työntekijänä, viranhaltijana joku oireyhtymä, joku sairaus tai joku vamma, että ajatteletko sä sun asiakkaita ja niitä kohtaamisia sen sairauden kautta vai minkä kautta ajattelet sä ihmisen persoonaa jotenkin eri tavalla, että se on ulkoistettu siitä tuen tarpeesta tai sairaudesta tai vammasta. Ja kaikki pohjaa tietty siihen, että kuka sen normaalin nyt määritteleekään ja kuka meistä nyt on se normaali. Ilman mitään tuen tarvetta, ilman mitään diagnoosia,
tai sellaista palvelun tarvetta. Me ollaan kaikki kuitenkin hyvin erilaisissa elämäntilanteissa. Kuka meistä vaan voi sairastua, tai meidän lapset tai meidän vanhemmat voivat sairastua. Ja sitten meidän tilanne onkin ihan erilainen. Niin mikä ikään kuin on se normaali ja mikä on epänormaali. Ja just kun pyhytään nepsypuolesta, niin se rajanvetohan voi olla välillä tosi vaikeeta, että ikään kuin mihin tarvitaan niitä palveluja ja apua ja mikä on ikään kuin sen rajoissa, että henkilö pärjää ja pystyy toimimaan itse. Että nämä on moninaisia nämä asiat. Mutta olen itse ruvennut puhumaan ominaisuudesta tai oireista ADHD:n suhteen tämän jälkeen, kun toin itse tämän tutkimuksen, koska näin, että osa perheestä se leimaa. Joo. Ja siihen niin tuen saamisesta tai tuen tarpeesta. Mä oon itse ainakin ajatellut sen niin, että on mahdollisuuksien mukaan kun muista kylläkin varoa tarkkaavuuden ja keskittymisen tunnista. Kyllä. Tai vaikeuksista tarkkaavuuden ja keskittymisestä ja yritän muotoilla sinä jotenkin sinne. Joo. Juuri näin. Ja yleensä se helpottaa huikeasti. Kyllä. Sitä vuorovaikutusta. Ja toisaalta jos puhutaan niin kuin ammattilaisten välisestä yhteistyöstä, niin se myös avaa esimerkiksi koulumaailmassa. Kyllä. Kokeilla sitä, mistä on juuri näin. Kyllä. Juuri näin. Ja. Samoin sitten toisinpäin, että vanhemmilta saattaa tulla diagnoosia, vaikka ei ole mitään, että tämä lapseni on ADHD tai on törmättänyt sosiaalisesti ongelmallinen tai sitten tavallaan, vaikka ei ole mitään tutkimuspohjaa tai arviointia taustalla. Kyllä. Kyllä, juuri niin. Joo. Kyllä. Joo, tässä on tosi monta näkökulmaa ja itsekin olen törmännyt just tähän, että olen mä sitten huoltajana liikenteessä, ammattilaisena, tutkijana liikenteessä, niin mä siltikin mä ajattelen hyvin niin kuin monelta näkökulmalta ja ne ajatukset voi olla välillä ihan erilaisia. Niin kuin että, ja juuri tämä, että hyvin vahvasti yritetään sitä medikalisointia ja diagnostiikkaa viedä myös esimerkiksi koulupuolelle, missä se ei ole edes lainsäädännössä millään tavalla. Niin mun mielestä siellä puolella on parempi puhua, että missä se näkyy. Se näkyy tarkkaavuudessa, se näkyy keskittymisessä, oman toiminnan ohjaamisessa, impulsiivisuudessa tai jossain muussa. Eli se toimii pedagogille selkeästi paremmin. Mutta hyvä pohtia tällaisia asioita aina välillä. Sitten mulla on tässä THL:llä on tämmöinen syntymäkohorttiaineisto 1987 kaikki syntyneet lapset. Heitä on siis kymmeniä tuhansia ja he on tutkinut hyvin paljon asioita näistä lapsista. Ja esimerkiksi nyt näitä avioerotilanteita sitten, mikä toki siis vaikuttaa perheen tasolla ja jos puhutaan sitten siihen yhdistettynä tuen tarpe, sairaus tai vamma, mikä jotenkin niin kuin vaikuttaa koko perheeseen. Ja he on todennut, että koko tästä syntymäkohortista niin avioeroa näissä perheissä on ollut 36,7%, eli ei suinkaan enää puolet, jossain vaiheessa sanottiin, että joka toinen pari eroaa, tässä oli 36. Ja sitten jos lapsella oli laaja-alaisia kehityshäiriöitä, esimerkiksi autismin kirjo, niin avioero on kasvanut näissä perheissä, eli se on 10% tullut lisää. Jos lapsella on psyykkisen kehityksen häiriö, tuossa on noin diagnoosiluvut ICD:n mukaan, esimerkiksi kielen kehityksen häiriö tai motoriikan oppimiskyvyn häiriö, niin 50% on avioero näissä perheissä. Jos lapsella on tällaisia lapsuudessa tai nuoruudessa alkavia käytöshäiriöitä tai tunneperäisiä häiriöitä,
diagnoosilla F90-F98 ADHD esimerkiksi kuuluu tähän luokkaan, niin avioero on 61% näissä perheissä. Eli se kertoo ikään kuin siitä rasituksesta ja toisaalta tuen tarpeesta tämän tyyppisiin perheihin, miten se voi niin kuin vaikuttaa koko siihen perhedynamiikkaan, siihen jaksamiseen, koko siihen arkeen. Eli se tarkoittaa myös sitä, että meidän erilaiset perheet tarvii eri tavalla jo tästä näkökulmastakin näitä monenlaisia ja pitkäaikaisia palveluja ja tukitoimia, jotta me voitaisiin tukea ikään kuin sitä perhedynamiikkaa siellä paremmin. Toki me voidaan ajatella niin päin, että esimerkiksi tuolla ADHD-puolella niin siellä on aika impulsiivista porukkaa, eli jo avioero voi aiheuttaa se, että sen suunnittelematta teen äkkipikaisia ratkaisuja tässä, että ei tämä varmaan nyt ihan kaikkea selitä, mutta joka tapauksessa näette, että se ero on aika huomattava tuohon niin kuin koko kohorttiin verrattuna, että niin kuin jotenkin se koko perhe pitäisi pystyä ottaa mukana siinä, kun ammattilaisena työskentelette näiden henkilöiden kanssa. Onko meidän kello 2 jo? Eli tähän kohtaan me pidetään 1,5 tunnin kahvitaukoja ja jatketaan 2:30.